Tiedätkö, mikä tämä on? Tässä on ovi ja katsotaas, täällä on myös ikkunat. Ja tää on koristeltu. Siinä on tollanen karkkikoristelu päällä. Täällä on toinen, tämmönen vähän pienempi. Tää on aika söpö pikkuinen. Ja sitten täällä on vielä iso, tää on yhdistelmä kahdesta, kun tässä meni pohja vähän rikki, mutta sitä pitää vähän remontoida vielä, niin sitten siitä tulee hyvä. Ja täällä on vielä yksi tällainen. Ja materiaalit, mitä tähän on käytetty, niin tässä on, toi banaani ei ole, mutta tällaisia on siinä päällä. Mikä tämä on? Tai mitä nämä ovat?